Tänään on Flamin pajalla askarteltu festaripaitoja. Ollaan vähän siltitetty kangasmerkkejä paitoihin ja ommeltu. Tällaisilla paidoilla olisi tarkoitus sitten lähteä yli huomenna kohti Turkua. Että te varmasti löydätte meidät. Mitäs sulla Nina siellä tulossa? Mitä tässä nyt lukee? Flame. Et oo typonnut ollenkaan. Aika siisti juttu. Kun tämän näette, niin olette löytäneet Ermin. Joo, siitä tulee meitsin huppari. Ja tässä on sitten muulle jengille paitoja.